kysymyksen arvoituksen, jonka esitin edellisellä videolla. Oikea vastaus on: olen 49-vuotias. Tällä videolla aiheena on seksuaaliterapia. Kävin viime keväänä seksuaaliterapiassa. Seksuaaliterapiassa käsitellään seksuaalisuuteen ja seksuaali-identiteettiin liittyviä asioita puhumalla. Lisäksi terapeutti antoi jonkun kotitehtävän. Esimerkiksi hän antoi tehtäväksi lukea jonkun aiheeseen liittyvän kirjan. Tai sitten kun oli kerta, jolloin käsiteltiin transsukupuolisuutta ja sosiaalisia tilanteita, niin hän antoi tehtäväksi esimerkiksi kertoa asiasta äidille. Eli käsiteltiin sitä, mitä äidille kerrotaan asiasta. Ja sitten kun olin kertonut, niin käsiteltiin, miten se meni. Ja mitä seksuaaliterapia ei ole. Siellä ei riisuuduta, vaan siellä vaan ainoastaan jutellaan. Ja jos on jotain fyysistä vaivaa, joka liittyy seksuaaliterveyteen, niin se on sitten lääkärin vastaanotolla käynti. Se ei kuulu seksuaaliterapeutille.